kato. Ai vasen helppo, pidä 5. Oikein täys miinus yli, pidä 5. Vasen lyhyt ja oikein helppo yli, pidä 6. Vasen lyhyt ja oikein helppo yli, pidä 6. Vasen K, 6. Ai oikein helppo, tiukka 2. Oikein lyhyt 2. Vasen helppo aukee. 120. Vasen lyhyt 2. Oikein täys miinus pidä 4. Vasen helppo yli usko käännä. Vasen helppo usko käännä. Kato. Oikein täys yli pidä 6. Vasen helppo tiukka yli pidä 4. Kaasu pohjaa. Oi, oikein täys 100. Oikein helppo usko 5. Hyppy täys 100. Oikein lyhyt 7. Vasen helppo 8. Hän nyppy oikein helppo 100. Vasen täys yli. Oikein laita 8. Vasen yli lyhyt. Oikein helppo lyhyt tiukka 4. Vasen lyhyt 6. Hyppy 2, hae vasen helppo. Oikein helppo lyhyt yli, pidä 6. Vasen lyhyt 2. Oikein helppo tiukka 4. Vasen lyhyt 2, oikein helppo tiukka 4. Oikein täys miinus alas, pidä lopussa 2. Vasen lyhyt yli 7. Vasen lyhyt yli 7. Vasen helppo tiukka, pidä 4. Oikein lyhyt alas 8. Oikein helppo tiukka, pidä 5. Vasen helppo 6, pidä. Oikein lyhyt yli ja vasen helppo 4. Oikein helppo alas ja vasen täys miinus pitkä. 100. Nyppy oikea laita jarru ja vasen koon risteys. Nyppy oikea laita jarru ja vasen koon risteys. Sinne koon. 100. Ja painat liikaa jarruun. Hae oikein helppo tiukka yli, pidä lopussa. 7. Vasen helppo pidä. 5. Oikein täys miinus 3. Vasen helppo ylös. 7. Vasen koon risteys suoraksi. Vasen koon helppo risteys suoraksi. 100. Oikein täys pidä 7. Vasen täys ylös. 150 suoraksi. Oikein lyhyt pidä 5. Nyppy täys 7. Oikein lyhyt 6. Vasen täys miinus yli pidä 3. Oikein helppo menee. Ja vasen lyhyt. Jatkuu vasen täys miinus pitkä. Älä paina niin paljon jarru. Oikein täys miinus 7. Pidä. Vasen lyhyt 5. Sinne vaan käännät. Oikein täys miinus lopussa yli pitkän nypyn. Usko. 120. Oikein vasen helppo yli tarkka 4. Oikein vasen helppo yli 4 tarkka. Oikein lyhyt 7. Vasen täys miinus pidä 8. Oikein helppo tiukka lyhyt pidä tarkka 4. Vasen täys miinus alas 5. Oikein helppo pidä 3 ylös. Vasen helppo tiukka tilaa 6. Vasen helppo tiukka tilaa 6. Hyppy vasen laita 2, oikein täys miinus aukee, pidä 8. Vasen täys pitkä, pidä vasen laita 7. Oikein täys miinus lyhyt 5, oikein lyhyt 3. Ja vasen helppo lyhyt 2, sumppu. Vasen helppo lyhyt sumppu 2, oikein täys yli 9. Oikein täys miinus pidä alas 5. Vasen helppo pitkä aukee. Ja oikein helppo tarkka 100. Oikein helppo tarkka 100. Oikein lyhyt nyppy täys 6. Oikein täys miinus 150. Ai vasen täys miinus 100. Oikein täys miinus pidä 4. Vasen täys ja oikein täys 6.
vasen lyhyt 5 pidä, oikein helppo pidä ja nyppy vasen täys miinus pitkä 7. Pidä oikein lyhyt 8, hae oikein täys miinus pidä 7. Vasen helppo tiukka pidä 5. Oikein K lyhyt ja vasen lyhyt aukee, oikein K lyhyt ja vasen lyhyt aukee 120. Ai vasen helppo yli lopussa 120. Sinne vaan. Oikein helppo 8. Oikein täys miinus pidä 6. Ja nyppy oikein vasen täys maali 120. Mä nyt huomasin, mistä se tulee. Niistä jarruista. Sä painat ihan liikaa jarru. Joo. Ihan liikaa. Mä oon ihan samaa mieltä. Joo. Annat vaan mennä veto päälle.